No, siis onko tämä nyt studio siis tämä paikka? Kyllä. Selvä. Tuossa. Hyvä. Voidaanko mennä tuohon studion puolelle? Siinähän ei ole ketään vielä. Saadaan kuva. Saadaanko Saadaan varmaan kuvata tämä. Joo, saatte kuvata. Mä en kuvaan tää tuolla. Aha. Kiinni, niin ei sitten ihan ihmisten nimet ole tuossa. Tämä on Joo. ihan luolista. Kyllä. Onko sinun nimi Tommi? Joo, on. Okei. Okay. Ja Tiiu oli sitten tämä Joo. sun kollega. Joo. No ensinnäkin, kun me kaikki ei tunneta sinua, niin halutaan kysyä, että kuka sinä olet. Ja ei haittaa kyllä, vaikka sanoisit, että miksi sinä olet täällä. No, minä olen Tommi Karjalainen ja sitten teen studiossa täällä videoeditointihommia. Se lähti liikkeelle siitä, että aluksi tulin opettamaan Tiiulle ja Jannelle videoeditointiohjelmien käyttöön, ja sitten päättivät, että otetaanpa se tänne tekemään, että se onnistuu sen verran nopeasti. Pääasiassa mä teen tätä videotuotantotyötä täällä ja sitten myös opastan opiskelijoita sitten noiden välineiden käytössä ja myös videoeditoinnin sen opettamisessa myös on apuna, että tänne studiolle voi sitten, jos on joku oma opiskeluprojekti, niin jos tarvitsee editoinnissa apua, niin sitten voi tulla kysymään neuvoa. Yleensä opettaja-opiskelijat käyttää niitä Windows Live Movie Makeria esimerkiksi, niin siihen pystyy neuvomaan ja periaatteessa tästä studiosta voi sitten varata niin kuin aikaa, että jos haluaa tehdä tällä studion tietokoneella sitä editointia, niin sekin on mahdollista. Joo. Eli siis opinnoissa käytetään tätä studiota ihan No, opettaja ja rinkerkkaopettaja. joo, varsinkin niin näiden opetusvideoiden tekemisessä, niin siihen pääsääntöisesti tätä studiota, jos on jotakin haastatteluja, joita tarvitsee tehdä sitten hallitussa tilassa, kun täällä sitten voi säätää nuo valot sun muut sitten. Ja ei ole niin paljon semmoisia ulkopuolisia häiriöitä, niin täällä voi tehdä. Mutta monet noin tekee niitä nauhoituksia niin noissa luokkatiloissa sitten kuvaa vaikka omaa opetusta tai jotakin esityksiä tai tämmöisiä. Että se on aika yleinen sitten, että täällä vaan annetaan niin ohjeet sen kameran käyttämisestä ja sitten jalustahommasta ja semmoista. Niin just. Joo, täällä ei ole siis semmoista äänitysstudiota tai ei siihen liity. No kyllähän täälläkin niin sen mikrofonilla sen äänen voi nauhoittaa tässäkin tilassa sitten. Että kuvaa ja ääntä voi nauhoittaa tässä. Joo. Mutta tätä ei ole sillä akustiikan kannalta siihen äänen nauhoittamiseen ei ole paras mahdollinen. Tämä verhoja levittelee, niin se jonkun verran auttaa. Teettekö te mitään tilausta? No, nyt ei ole ainakaan ollut aikaa ilmiömin tehdä. Tällaisessa omissa produktioissa on ollut niin paljon tekemistä, että ei ole mahdollisuutta ottaa sitä. Kyllä me tehtiin tuo viimeisin opetusvideo yhteistyössä sitten Oulun yliopiston kanssa, että se löytyy sitten tuolta meidän YouTube-channelilta ja sitten opiskelijoille tarkoitusta videosta myös sitten kotisyyden kautta. Jonkun verran on sellainen yhteistyötä tehty, mutta aika paljon sellaisia itsenäisiä produktioita. Ja isoin homma, mikä nyt on nyt työn alla, niin on juhlavuosidokumentti. 40 vuotta ammatillista opettajakoulutusta nyt sitten Oulun alueella tulee sitten tänä vuonna täyteen. Siitä on sitten semmoinen pitkä dokumentti työllä. Missä tämä dokumentti julkaistaan? No siinä on juhlatilaisuus sitten syyskuun alussa, niin siellä se näytetään ja sitten se laitetaan YouTubeen. Ja sitten varmaan sinne. Eli ketä sitä työstää sitten? No meikäläisellä siinä se isoin homma on, että olen suurimman osan siitä materiaalista kuvannut. Meillä oli 27 haastattelua tehtiin sitä varten. Kuvattiin tässä studiossa sitten ja jonkun verran sitten eri paikoissa paikan päällä sitten. Ja mä nyt leikkaan se sitten kasaan. Semmoinen 40 minuuttia pitkä dokumentti siinä on. Kova homma. On. Mitä muuta haluaisit kertoa? No
No täältä studiosta voi tulla sitten kysymään neuvoa tämmöisiin teknisiin juttuihin. Näihin videokameroiden ja jalustojen käyttöön ja editointiohjelmiin, että voi ehdottaa jotakin, että minkä ohjelman voi sitten asentaa koneelle ja tehdä sitten kotonakin, ettei ole pakko täällä tehdä sitä editointia. Sitten näissä iPadin hommissa ja muissa, niin se Janne Länsitie ja Juha Pousi ja Manti Jukiossa saa sitten parhaiten neuvoa muiden käyttöön. Miten teillä on sitten roolit jakautunut, sinä ja Tiiu, täällä molemmat? No mulla se on aika pitkälti niin tätä kuvausta, editointia, että mulla ei ole niin paljon sitä opetusta kuin Tiiulla on sitten näitä omia ryhmiä opetusta, niin mulla ei ole sellaista. Mä keskityn siihen tähän täysille ja kyllä sitä aikaa saa mennä. Näin on. Joo. Kiitoksia. Kiitos oikein paljon. Tervetuloa sitten studioon.